Just tultiin saunasta ja mä oon nyt syöty hyvin ja saunottu ja nyt voi sit lopulta rentoutua. Kello on 9 ja sen sellaista juu. Hyvä sauna täällä. Mut kun näkisitte sen suihkutilan, se on kyllä hyvä. No joo. Mutta sauna oli hyvä. Tällaista täältä parvekkeelta on näkymät. Äidin kämpältä. Mulla tulee samanlainen kämppä suunnilleen. Jos mä nyt muutan tänne Jokioisille, niin kämppä tulee olemaan saman näköinen. Eli ihan perinteinen kerrostalo 2. Eli tässä on olkka ja sitten tuolla on makkari, keittiö, vessa ja no täällä ei ole alkuperäistä maalia, käski äiti sanoo. Ja sitten täällä on tietenkin vaattari ja tämähän tulee mulla, niin kuin varmaan arvaattekin, niin konehuoneeksi. Sinne mahtuu palvelinta, kun on sitten tommonen härveli tuolla mullakin sit vilkuttamassa. Se on niinku se kuitu. Ja sen sisällä ei oo pelkkä tuhnu. Joo. Siihen saa lisäliitettä, ja sulla on monta liitettä just. Niin. Siis siihen voi liittää vaikka mitä, mut sit puolet laitteesta ei toimi. Se voi se televisiosysteemi liittää. Joo. Niin se sanoi se asentaa. Niin pystyy. Siinä on IPTV-systeemit kaikki. Mut se maksaa. Sitähän mä sulle sanoin, mut sulle kuuluu se, että sä voit striimata netistä ilmoitteeksi kaikki ilmaiskanavat. Sulla on se palvelu itselläsi. Silloin kerranhan me kokeiltiin sitä, mut sit me se toimii. Joo. Mut silloin sulla oli koneessa XP ja Windows Explorer 8 joku. Se oli se vanha. Ei mikään nyt varmaan toimiskin. Täytyypä muuten kokeilla. Niin nythän sulla on semmonen se tuppi. Niin, mä voisin näyttää. Ja mulla on sitä paitsi nyt 2 niin. monitori. Joo. Niin Eikö ennen vanhaa sanoo? tällainen. Mä toin äitille siitä, kun se on siellä jelpannut siellä mulla remonttina, niin, tai ottanut sitä tapettia pois ja niin päin pois, niin toin sille tällaisen näytön. Jotkut tietää, mistä toi on kotoisin, kaikki ei. Eipä siitä sen enempää. Tällaista täällä näyttää. No, kun toi aurinko tulee aika hienosti itse asiassa tuohon noin. Mutta tämmöstä. Ei, täällä on makkarissa, täällä on vähän tämmöstä. Joo. Eipä noista seinistä sen enempää. Cheers! Joo. Nyt tullaan istua. Hei, onks toi se mun olut? On. Se on sipsitkin. Tupakat on muunut. No juuri. Sä oot kyllä myrkkys saat pitää. Mä pysyn tässä ohrassa. Cheers! Näytit sä mun hevikuva? Joo. Äiti on rättipää. Tuolla on aurinko, mut kun äiti on semmonen hevi pimeetä, niin se ollaan täällä nyt pimeydessä. Miksi me muuten ollaan nyt oikeesti täällä pimeydessä? No aurinko paistaa suoraan mausteeseen ja se ei ole hyvä. Mausteet on tuolla ja aurinko paistaa. Mutta itse asiassa ne juuri on edelleen, ei auta. Ei ole, koska niissä on verho edessä. Eipä. Kyllä. Katsos nyt kun näkyy. Juu, mun katso. Hei. Näet? No nyt se on oikein tuplaten siinä. Niin, mutta tässä on nyt verhot, se aurinko ei paista sinne. Niin. No se Understand. tuli selväksi. Mm. Hei. Tossa on oikein kunnon laittoi. Hololta kamera. Ei käydä mausteella. No joo. Okei. Jatketaan jossain vaiheessa myöhemmin. Heippa täältä. Sano heippa. Heippa.